kuusi terveen täällä taas Juonin kankaalla. Taas täällä ja nyt on vähän selvitty eilisestä päivästä, selvitty tähän päivään asti. Kaiken juomisesta tuli vähän juotua vähän liikaa, mutta ei silleen. Mutta vähän oli sitä juotua, mutta yritän ottaa ehlottia tästä vastaan, mitä haluamme kuvailla ja mitä mä kuvailen tässä sitten ne juuputtuja, mitä viropäkkiä, mitä mä teenkään, voi tehdä mopoviropäkkiä, tehdä lisääkin viropäkkiä mopossa ajelulla. Hei, laikatkaa tästä, jos haluatte mopovideopätkiä. Mopovideopätkiä kyllä pitää tulla. Mitä? Onks mä ainut, joka on samaa mieltä? Voi olla ainut, joka on samaa mieltä. Niin, mopovideopätkiä, mutta siellä on yksi mopopäkkä, on jo yksi siellä. Joo, mut pitää tulla lisää, että se niin. No, kamera pitää, on kamera paikka, on tässäkin päin tossa. Nice. Ei bro, kameralla mä kuvailen. Nice. En vittu ottaa ähten mukaan bro kameraa, mä ajattelin kuvit kuvata, mutta sitten joutuu... Tää on tuonkin päätin epäin epäin tuonkaan. En voi rauhoittaa, mä oon niin sekaasin. No kannattiko juoni vai? Sekaasin jo miettii kaiken etteistä sekaasin. Et ois juonut niin paljon. Eilen. No mitä muuten mä olisin kanssa ollut sitten? No, en niin, mut hei, ja haute vielä paikka. Mopo videopätkiä! Sano minä! Kapiina tulee muuten! No okei. Okay. Sunnuntaina, ai maantaina, kun joo paikka lähetään. Käydään tuolla vatevirralla yömässä pizza maanantaina. Siellä kun vilopaikka kuvataan. Kuvataan sinnekin, mitä me ajetaan sinne. Mikä näitä on, joka ei tiiä. Hei, jos haluatte nähdä mua enemmän tällä YouTube-kanavalla muutakin kuin tälläin pätkittäin, niin ilmoitelkaa ja muutakin. Tykätkää tästä. Tykätkää musta. Ei, tykätkää tästä! Mutta, ja sitten hiupari pitää päättää mulle, mikä hiupari sopii mulle sitten sopii. Se pitää päättää joku. Hei! Päättää hiupari mulle, että ei... Älä vaihda punaista! Pitää vaihtaa joku muu väri tähän päähän. Ja vaan ehdottanut itselle pinkki kukkaa. Mutta... Katukohan tää sitten mä ajattelin... Tää heiluu sen. Pinkki. Kukka ajaa. Mä sitten jotain, mutta jotain juuperikyyli on minun mitä, mutta jotain joskin päähän ihto teette. Hei, kom... mä hyppään tänne mokoon, että niin, jos tulee tämmönen... Jos oli bombina kukkaa, niin mokoon. Jos tulee semmonen juttu... Eli! Kata vien tää sun tänne. Hei. Tehdään sellainen diili, että te jokainen sanotte silleen, että punainen juusväri tyyli. Ei tää, jos tulee tämmönen juttu ja vaan tulee vähän ja joku kerta, niin mä ehkä värjään pinkin hiut ehkä itelle. Se on tää ampia. Äidin. Leikin mopolla. Mä lupaan, mutta mä laitan sen kato varmiin. Et sä muista, jos ne yhdet kuljetaan tulee, että tää lähtee äkkiä haneen. Ne, on nuu. Kohottakaa tuo mopo. Ei, mitään hiupari voi sopii, sen et päätätte, hiupari päätätte. Mutta mua on tonnelle pitää taas itellä. Oota. Kumpaan suuntaan tätä kääntää, että se kireentyy. Ei löysenny, koska mä haluan sitä mun varpaille. Mikä varpaille? Varmaan laittaa tuonne jalan paremmin. On hyvin. Ai jos on parhaimmillaan tällä hetkellä. Ups! No tässä näyttää. Mutta nähdään taas tänään vielä. Ei päätä mun hupari, voi päättää minun hupari päätätte, mut voin määrätä pinki hiukan. Punainen! Munat ei saa päättää, kun mulla on punaihiute. Nykyään punaihiute. Mutta eikä tulee pinki hiute, ehkä ei tehdä aittua eteen. Ei vitun pinki. Ai se tulee pinkin raja pelkästään punainen hiuks. Oh, hei!
Uudestaan. Ai sitten tulee sinistä, ai vihreä. Ai sitten tulee vihreä, ai sininen, ai punainen, ai musta, ai kelkainen, ai joku. Ei, musta risti ja punainen ympäri. Ja pinkki. Ilo kärsi. Minkä ne kärsi? Heitään tältä ideoita. Se on vaan mun mielestä. Mut joo, nähdään tästä taas. Moikka kaikille. Jarppi 96 tästä. Joo, hyvää juonta taas vielä.